No terve. Tänäänhän se sitten varmaan alkaa tämä klapinteko homma, jos saadaan koneet käyntiin ja pelittämään. Velmu on siinä. Se on aika velmu, katsotaan miten käypi. Eilen säädettiin ne venttiilit. Ei se käyntiin lähtenyt siitä ihan hirveästi parantunut. Se on nimittäin tietysti se oli seisonut varmaan 2-3 viikkoa tuossa paikalla, että katsotaan miten tänne. Eilen se nyt siinä vähän aikaa kävi. Pistin vielä akunkin lattaukseen yöksi ja ei siinä sen kummempaa. Viime yö oli aika kylmä. Tuossa aamullakin oli 13 vaan. Niin se olisi melkein suoraan antaa imusarjasta vaikka vähän lämpöä siihen. Auttaisiko se? Arttu tulloo kaveriksi minulle tänään tähän. Ja tänään on sitten vähän juhliakin. Tässä Maurilla on synttärit. Tää oikeastaan eilen oli virallinen päivä, mutta tänään juhlitaan. Tai kavereita on tulossa ja näin päin pois. Semmoista. Katsotaan, starttaako tää meidän hyökkäysvaunu. Katsotaan miten se homma pelittää. Täällä on tämmönen tuluppa, niin otetaan se pois. Tuolla se pikku tohon tuli, sillähän ne olisi voitu. No sillä ois. Tääkin kyllä käy aika hyvin. Tää varmaan tuohon. Se on kun tehty siihen. No jättää se siihen. Kaus se lähti automaatilla jo käyntiinkin. Häh? Sorkkaapa jätätkö sä tällä tullut? Otetaan pois. Se on varmaan siltä puolelta laitoin sen miinuksen sinne. Tässä on tämmönen kätevä reikä. Tää on niinku ihan sitä varten. Katsotaan miten käypi. Tänään. Jänskättää. No, annetaan hetki vielä. Starttaa kaapelit savuun. Joo, vähän turhan pitkä startti. Vähän huonot alkaa kyllä ne kaapelitkin. Tietysti kun tätä on joutunut vähän. Oho, tää lähti ihan yllättävän pienellä starttauksella. Ei muuta kuin koneetta paikoilleen. Vielä jos olisi tuo kuvetin tässä paketissa, niin ei se oikein pysy edes. Se kääntyy noin. Tää kannattaa kun kääntää niin kahtoo, että tää sattuu suunnilleen keskelle. Pikkusen tuonne. Varmaan sinne. Tuon painot, se rämpsähtää kyllä vähän. Noin. Siitähän se alkaa nyt valmistua. Aha!
Mikäs tää on repäs? Kyllä Okke on ihan varma mikä tää virka on, mutta tuohon tuosta lähtenyt. En nyt. Melkein joutais ottaa pois. Enemmän tää on ollut semmonen, että tähän aina kun vetää se jonkun silsa, niin se on jumis. En kyllä tiedä mihin tää on. Ei tää viimeksi ollut tämmönen. Tää poistun. Asetellaan paremmalla ajalla sen paikalle. Tosiaan joo. Nyt päästään aloittamaan. Arttu meni hakemaan jontikan, tuosta pitää rukkipiikit vielä vaihto. Otan teräketjuöljyä, se jäi eilen täyttämättä. Ja sitten klapisäkkiähän me aletaan tarvita kanssa jonkun verran tässä projektissa varmaan. Joo, kyllä se tuo varmaan sen kansremontin nyt sit, jos me enää käännistyvyyttä saa paremmaksi, niin pitää tehdä, mutta valmettiin. Mutta ei sitä nyt kyllä tähän väliin ruveta tekemään, tai tää klapi rankapino seisoo tässä vielä pikkusen pitempään. Tulloo talaviin aikoo tuusata sitten. Niin, eli tosiaankin tämän klapikoneen idea nyt on sellainen, jos joku ei tämmöisen ole perehtynyt tai koskaan on nähnytkään, niin kyllä minun seuraajissa saattaa vaikka sellaisiakin olla, niin idea on sellainen, että tuolta nyt otetaan puuta, syötetään tähän pöydälle. Tästä kahvasta kun nostetaan ylös, tää hihna liikkuu, se syöttää puuta. Tästä säädetään, että miten pitkää puuta halutaan, puutörmää tuohon. Täältä tullaan tää sahanterä, se katkaisu, puu putoaa tuohon ja sitten tuo mäntä halkasia työntää sen tuohon halkaisuterään ja puut jatkaa matkaansa, lähtöö kuljettimelle, kuljetin liikuttaa. Nyt tullaan sit jontikka rukkipiikkien kanssa pitämään klapisäkkiä ja ne puttoo suoraan säkkiin. Ja sit kun säkki on täynnä, niin siirretään säkki sivuun ja uusi säkki. Ja sillä tavalla tää homma lähtee pelittämään. Eli sen takia tässä hommassa niinku ei ihan hirveästi porukkaa tarvita, koska no siinä nyt ei vaan tarvita. Muutenhan sitä joutuisi seisoskelemaan siinä ja näin. Eipä siinä sen kummempoo. No, tää on tosiaan sitä varten, että meillä on tuo nostopöytä. Se nyt on tuolla. Mut se tulloo tarvittaessa tämän syöttöpöydän klapikoneen jatkeeksi tuohon päähän. Elikkä siihen voi sitten, no silloin asetellaan koneen niin, että se tulisi tuo nostopöytä tähän rankapinon jatkeeksi. Ja tuosta vaan pyöritellään siihen nostopöydälle. Ja sit kun täältä tästä käännetään, se pöytä nousee ylös, ne puut nousee sitten tähän tasolle. Voit pyörittää ne tuohon ja homma jatkuu. Se on varsinkin noilla isommilla, paksummilla puilla ihan hyvä sitten, että ei tarvi niin paljon reuvota niihin kanssa. Mut nyt kun on tämmöstä aika pientä köykästä puuta, niin siinä kun on toinen kaverina, niin toinen vaan syöttää sieltä puuta tulemaan ja toinen lokskuttaa. Se on nopeampi, ei tarvitse sen pöydän kanssa pelata. Katsotaan sitten, jos tuohon jää isompia, että kokeillaanko sitä pöytääkin jossain vaiheessa. Ja ehkä sitten, jos tässä tekisi yksin tätä hommaa, niin sit voi aina nipun kasata kerralla siihen ja nostaa sen ylös ja sit vaan pyöritellä. Ei tarvii jatkuvasti olla hakemassa yhtä puuta kerrallaan tuolta. Mutta tämmönen pikainen sepostus, eli tällä se homma nyt sitten tästä lähtee rullaamaan.
Jees, siinä on nyt säkki paikallaan ja ei muuta kuin ruvetaan lotskuttamaan. Säkki alkaa pikkuhiljaa täyttymään. Pikkusen täytyy välillä aina vähän rupsuttaa tätä säkkiä, kun männävät tiiviimmin nuo puut, ei jää hirmuisia ilmataskuja. Vähän nostaa ylemmäs kuletinta, niin ei osu sitten tuo liikit tuolla. Homma jatkuu. Sammutetaan vähäksi aikaa klapikone ja siirretään säkki tuonne paikoille.
Se on siinä. Ensimmäinen köllykkä. Ihan ne on vahvoa puuta vielä. Ei siinä mitään. Jatkamme harjoituksia. No niin, siinä on nytten, onko tää 5. säkki täynnä. Tuossa on pari ohuempaa, siirrettiin tuonne ja sit meillä on tuolla noita paksumpia tehtiin, mitkä nyt on kosteempia muutenkin, niin tuonne taka-alalle laitettiin. Eli meillä on tuolla ilmankierto jo piellä ja kuivatellaan vähän puuta. Täällä. Nää on nyt tässä imurissa. Elikkä tuolla on puhallukset vielä. Puhaltavat tänne päin. Ja nyt ne immee tästä läpi tuota ilmaa koko ajan. Ilma kiertää näin säkkien läpi. Nyt pidetään ihan niin kuiva kuuma päivä, niin ovet auki ja laitetaan lavalle ja nostetaan sitten tänne konttiin ja sitten pumpulla siirrellään kohille. Laitetaan vaaka päälle, niin nähdään vähän paljon se painaa tuo säkki. No edelliset oli 625 ja 655 kiloa. Tässä on ehkä vähän ohuempaa nyt mukana. Niin katsotaan mitä tää sanoo. Aika lailla ne varmaan keskiarvoisesti semmoista 6,5 nyt on.
säkki. Seuraava on vähän survominen tuonne. Nää on pikkusen nää 1,5 kuutiosäkit, niin semmosia tiukkoja tähän menemään, että no kuutiosäkit menis aika sille nätisti, mutta kyllä nää nyt tähän sit vähän survoo tosta niin aika kivasti ja seuraava sitten taas vähän pikkusen silleen limittämällä, niin me mennään sitten tähän nyt alkupäähän vielä heitetään pressu tohon päälle, niin sit se vielä pakottaa sen ilman kiertämään enemmän täältä kautta, niin katsotaan saadaanko puuta kuivamaan. Säkkiä pitää käydä hakemassa vähän tosta hallista ja homma jatkuu. Lähdetään välillä kakkukahville sitten. Niin 5 säkkiä on nyt tehty. Siitä nyt vähän on huventunut se läjä. Tai vielä sitä riittää. Suottaa vielä jokunen säkki tulla. Eipä siinä, ei kun valmetti laulamaan. Kun alussa oli vaan tuota ruikeloa, niin no niin, tältä päivältä laitettiin pillit pussiin ja homma nyt on laitettu käyntiin. Pikkunen lovi siihen tuli, että kyllä siinä on vielä käpsämistä. 8 säkkiä taidettiin tuossa tehdä ja kone toimi hyvin. Miehetkin toimi ihan kohtalaisen hyvin. Ei tässä mitään haasteita ollut. Tosiaan nyt siirrettiin tonne Kylmiöön. Tai miksikä tuota nyt voi sanoa, tää on meidän tämmönen monitoimikontti, niin kaikki säkit on nyt siellä ja siellä on kuivatus päällä. Tää ei nyt oikeastaan sen kummempaa, siinä on nyt vähän niinku imu päällä, että imetään ilmaa säkkien läpi ja täällä on tosiaankin niin tämmönen systeemi. Tähän pari säkkiä vielä mahtuu, huomenna tehdään ja näin. Elikkä tosiaan tää nyt viriteltiin tää pressu tähän vielä sitä varten, että tuolta kun tuo puhallus käy ja nyt se sit vettää tästä tehokkaammin vielä tästä säkkien läpi ton ilman, kun tuo pressu vähän estää, että ei sitten ihan niin paljon heti tuolta pääse ilman menemään tuolta alusta säkkien läpi, että vähän tehostettaa sitä. Semmonen viritys. Katsotaan. Nyt yöksi laitan ovet kiinni. Sitten tossa on tuo poistopuhalli on kyllä päällä. Lähinnä sen takia, että kuitenkin sitä kosteutta ja kastetta alkaa nyt jo yöllä olla, niin jos siitä nyt sitten hyötyy on, kun vedetään ovet kiinni. Tälleen päivällä tietysti auki, nyt ollaan aika kuitenkin kuuma ja lämmin päivä, niin saa hyödynnettyä tätä ulkolämpöä vielä sitten siinä hommassa. Sammutetaan valot. Lähinnä mietin tähän nyt sellaista, jos joku oikeasti asiasta jotain ymmärtää, niin
Mikähän olisi semmoinen, jos miettis vaikka talvellakin, niin tälleen myöhemmin syksylläkin, niin jos klappia tekisi enemmänkin vaikka tulevaisuudessa, niin semmonen lämmitys. Minkälaista lämmitysjärjestelmää tuohon kannattaisi tai muuten niin kuin, ja ilman vaihtohommat. Ilman kierto saadaan kyllä hyvin toimimaan. Jossain vaiheessa me mietin, että kiuas. Mutta eihän tuo nyt sitten, no tietysti jos ei ihan niin täyteen laita, niin saishan tuohon viriteltyä, mutta on sekin aika kähräämistä sitten niihin tulien kanssa, että no, ideoita otetaan vastaan. Mitä siihen kannattaisi rakentaa, että se olisi mahdollisimman tehokas. Mutta sellaista joo. Huomenna me jatketaan tuota hommaa ja säkkejä on vielä. Säkkejä joutuu sitten hommaamaan kyllä jossain vaiheessa lisää. Mä en tiedä, nuo hirmu hyviä nuo nuo roikotettavat, nuo harvat säkit. Ne valkokylkiset oli tosi huonoja, ne ei kestä kuin pari vuotta sitten. Melkein toisella kierrolla jo, niin ne tuntui reppeilevän niistä kylistä. Vaikka olivat UV-suojattuja Espegardi-säkkejä, mutta nämä on tosi vahvoja kyllä nämä tämmöiset verkkosäkit, että nämä kyllä maksaa jossain vaiheessa tietysti itsensä takaisin, jos nämä hyvin kestää, mitä näyttää, että ovat tähän astikin kestäneet. No, voi olla, että otetaan niitä kertakäyttösäkkiä, niitä häkkisäkkejä ja sitten jossain vaiheessa käydään niiden kanssa puljaamaan. Nuo on tietysti semmosia helppoja, sitten voi traktorilla aina vähän rumpsattaa sitä säkkiä, niin ne menee tiiviimmin. Ne häkkisäkit on vähän sellaisia, että ne jää tosi paljon niihin ilmaan, ellei sitten yksi ihminen ole siinä aina välillä vähän kepin kanssa hämmentämässä sitä säkkiä. Näin. Tämä homma jatkuu. Huomenna jatketaan vielä ainakin. Sitten me en tiedä, melkein tuossa ensi viikolla kyllä vitsiläinen on semmonen homma, että pitää käydä niitä muovia repimään. Kunhan nyt saadaan jonkunlainen erä tähän. Ja tässähän nämä koneet on sit silleen valmiina, että tätä pystyy aina jatkamaan tässä. Missä välissä aina kerkiää. Kaikenlaista käpsämistä. Tämmönen päivä tänään. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkäähän peukkuva, jos tykkäsitte. Ja kysymyksiä ja ajatuksia sinne kommenttikenttään. Niin ja kanavakin saa laittaa tilaukseen. Palataan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.